Tervehdys! Tervetuloa taas tänne vanhan maailman tropiikkiin. Tänään katsotaan kaikille varmaan tuttu kasvilaji. Vai mitä sanotte? Näyttääkö tää puu tässä tutulta? Lehdet käytännössä on tämän näköisiä. Tämä kuuluu sumakkikasveihin ja kyseessä on mangopuu, eli Mangifera indica, latinankieliset nimeltä. Ja tietenkin kaikille paljon paremmin tuttu sen tuottamista hedelmistä. Näitä mangohedelmiä niin tuotetaan vuosittain kymmeniä miljoonia tonneja. Ja tietenkin se vaatii myöskin miljoonia hehtaareita maapinta-alaa ja aika paljon tällaisia mangopuita. Ja vähän niin kuin tyypillistä kaikkea teolliseen toimintaa, niin myöskin tämä mangojen tuotanto niin synnyttää aika paljon hyödyntämätöntä sivuvirtaa, eli tuotantojätettä. Tästä jätteestä olisi aika usein mahdollista valmistaa tavallaan kiertotalouden nimissä kaikenlaisia uudenlaisia hyödyllisiä tuotteita, mieluummin kuin se, että poltetaan pelkästään se jäte energiaksi. Ja sen takia on tärkeää tutkia sitä, että millaisia yhdisteitä esimerkiksi täältä lehdistä löytyy tai muualta mangon tuotannon sivuvirroista. Mangopuu varmaan kirkkaasti tunnetuin yhdiste on mangiferiini. Rakenne nähdään tässä. Xanthoneihin kuuluva kohtuullisen yksinkertainen glykosidi. Mutta sitten lehdistä löytyy myöskin tästä mangiferiinistä tehtyjä johdannaisia, jotka on koristeltu joustavilla kalloiliryhmillä, jotka sitten taas tekee niistä yhdisteistä tanniininomaisia. Ja näitä yhdisteitä ei ole aivan vielä tarpeeksi tutkittu, mutta vaikuttaa siltä, että niillä voi olla potentiaalia esimerkiksi antimikrobiaalisina yhdisteinä. Näiden yhdisteiden lisäksi niin lehdistä löytyy myöskin varsinaisia gallotannineita, eli niin sanottuja vaahteramaisia tannineja. Ja jottei nyt millään tulisi sellainen olo, että onpa yhdisteköyhä puu, niin sanotaan vielä sekin, että lehdistä löytyy myöskin polymeerisiä, niin sanottuja mäntymaisia tannineita, joita taas voitaisiin kemiallisen muokkauksen avulla, niistä voitaisiin tehdä sellaisia uusia tehoaineita, jotka voisi tehota vaikka suolistoloisia vastaan. Eli tosiaankin Mangifera indica jätevirroista, sivuvirroista olisi muuhunkin kuin jätteeksi. Ja samalla uusia tehoaineita valmistamalla, niin totta kai mangon tuotannon myöskin taloudellisuus kasvaisi. Mangopuun kemiamittarit ei nyt välttämättä kerro niinkään tässä kohtaa sit näistä sivuvirroista, vaan etenkin nyt näiden lehtien kemiasta. Ja me nähdään, että kaikki mittarit värähtää niin vähäsen, mutta etenkin antioksidantit ja kemiallinen monimuotoisuus on aika hyvällä tasolla. Ja toi hyvä kemiallinen monimuotoisuus on tosi tärkeää, jos me mietitään näiden sivuvirtojen kemiallista tutkimusta, koska laaja yhdistekirjo tietenkin antaa paljon paremman mahdollisuuden löytää sieltä jotain hyödynnettäviä yhdisteitä kuin huono yhdistekirjo. Kemiallisen evoluutiopisteissä niin Mangifera indicalla me päädytään tasolle 2/5. Johtuu näistä mangiferiinin tanniininomaisista johdannaisista ja sitten vaahteramaisista tannineista. Ja hei, kannattaa kaupassa ja miksei kotonakin ruoanlaiton yhteydessä niin vähän miettiä näitä valmistusketjuja ja niissä syntyvää jätettä. Eihän mitään järkeä heittää tällaisia hienoja luonnon antioksidantteja tai muulla tavalla hyödyllisiä yhdisteitä jätteeseen. Eihän. Miettikää. Moikka. Nähdään.